semmonen piparkakkutalo on sinne lapset tehny ja luukku 10. Ei aika aukastaa. Siellähän on taas originaali. Näissä on muuten joissa luukussa niin kaksi kertaa samaa tuote. Oliko se tämä originaali, kun nyt en muista, että oliko tämä jo yhden kerran. En minä muista, mutta saattaa niitä olla kahdestikin, kun eihän näitä tai näitä tuotteitakaan 24 erilaista olla, muistaakseni. En ole ihan varma nyt. Miten minä muistan, että tämä oli tämä originaali jo yhden kerran. Mutta eipä sen väliin. Kyllä se maistuu tämäkin. Se oli 10. luukku.